Ciao, meikäläinen tosiaan etsi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on jännä pätki, mutta mä en tiedä mikä tää on, mä vaan lautasin tää jostain äkkiä sitä aloitella. Anyway, toivottavasti tykkäätte tätä videosta, jos tykkäätte yhtä jätkä tykkäys. Ja jos näin sitä logaa hyvin paljon, vaikka on 16 pätki. Edu MCYT päätti, että se tarkoittaa. Mä näen sen suoraan sen katseesta, että se ei tykkää musta tänään. Ja joo, please Edu. Siellä se on. Se on joku Richi pätki varmaan. Ettekä tule silmällä. Se näkyy tossa. Tossa inventaariossa. Edu. One we one. Sä haluaisit tapella. Toivottavasti vielä haluu. Se kyllä aikoo pravlata. Se varrekenas, Se on playata itsellensä. Silleen aika sick play toi kyllä on, mut ei millään tavalla ollut sick play. Oli aika surullinen tapa josta pakoon vammaa. Anyway. Toi on aika. Jaa. Joo, se aika bravata vaan, mut lähden pois. Äkkiä luuttaa tää chesti. LOL. Mä tää oli Stonesword, mutta tää näytti Ironiakalta. Anyway, miksi tää näyttää näin paljon niinku Ironiselta? Miltäköhän Iron näyttää, onko se niinku ylikorostettu? Sitten niinku, jotenkin, en tiedä. Vois vähän muokkailla sieltä pakkia tehdä tästä vähän erilais. En sit tiedä, onko se niinku pörtti kuitenkaan. Mutta taas tästä nää. Ja heittäis tänne. 1, 2, 3 ja... Otettiinko kaikki? Otettiin. Joo. Mennään tänne ylös. Joo. Joo. Heittää fishing rodi tänne ihan vasiksi, ettei kukaan muu saa sitä. Paitsi et tossa on joku. Heittää näkkiä tänne. Tonne. Toi combo! That was a great combo. Sieltä ihan varmaan tulee häkkys. Ei. Okay. Ei, sieltä tuli vaan GG oikeesti. What? Siis niinku kuka on noin jillit ollut mun kompon jälkeen? Vaan niinku... Itra, knaittaa, itra, itra. Mä vaan... Halusin niinku stikkeä. En pystynyt tehdä bobin. Sword can fly. Talon timanttinen ehkä kamaan. Teamers. Okei, nyt juostaan tänne, koska mä pelkään sitä jätkää, koska sillä on timantti jätkä. Toi ei oo se jätkä, mutta eihän se on. Mä siltä ajattelin vaan niinku elää. Onks kaikilla timantti jätkä tässä pelissä? Niinku miten? Tollakin on, ihan varmaan. Eiku se oli se rodi vaan. Eihän se on. Perärodi. Eikä hei perärööri. Okei, nyt otetaan tästä välistä. Mahdollisuus pitää vähän arvoita. 10 kappaletta unistamme. Ah, oveita. Joo. Mennään tässä tänne ylös, jos täällä ei ole ketään. Ja käydään vähän. Vähän tekemässä kivaa voittoa. Meillä on joku... Joku kilju tuolla alakerrassa. En tiedä miksi. Joku sitä vaivaa, mutta ei tiedä mikä. Kidnapatti se kadulta ja sitten löytyi. Ja sitten se oli silleen, että joo, mä pääs kiljun nyt ihan saatanasti pornouriin. Hei, älä nyt ajattele kliinaa mua koko ajan.
Siis toi ei oo yhtään reilua peliä. Mä haluun kyllä tuon timanttin aika, mikä toi jatkalo. Jos nyt ihan totta puhutaan. Vitsi mun hirlakas. Yeah! Yeah boy! Saatiin timanttia, guys. Tästä äkkiä otetaan tästä tällainen mahdollisuus. Sharpiin tohon. Nice! Tää on mennyt tosi hyvin tää peli tähän asti. Good luck kaikille. Nää diamond bootsit on ihan pirun läpän näköistä oikeesti. Tästä mä tykkään tässä Pakistan on ihan niin, niin kuin epärealistisen näköinen. Okei, mikä niin kuin Minecraftissa ei ole epärealistista. Okei, mä otan nää kaikki tavarat mukaan ja lähden vittuun taas. Ei kei pois. Hetkinen, onks tos? Nice, sain nää housut tästä äkkiä haettu. Mä tuon kyllä kuuseet tän peliin, sen mä tiedän, se on ihan varmaa, kyllä. Mutta mä en tiedä vielä miten ja kelle. Toivottavasti en tolle, koska tää vetää ihan mun aiheessa. Okei, okay, tälläkin on timanttiniekka, josta mä en nauti yhtään. Lopeta vitun älykääpiöäpärä. Joku... Sorry. Okei, okay, toi tuli suoraan niinku sydämestä. Stop teaming against me. I'm not just a fucking little fuckboy, but I'm just a fucking great Minecraft player. Appreciate me, bitches. I don't like this situation at all. Sadly, but gladly, I'm dead. I'm dead, and I know it. Okay, saatiin soppa. Nyt voidaan mennä päällä. Voidaan mennä kaikkien päällä. Toi pelileivi vähän kuumottelee mua, koska silloin timanttimiekka tosiaan. Tää ei ollu boost bammii, mä vaan bovasin sitä, koska ei ollu. Moi. Helppo peli. Yritätkö sä oikeesti? Tää yrittää, täällä on niinku sisua, tää on suomalainen. Joo, no mutta tosiaan GG. Mä olin hirveen suolinen yhdessä vaiheessa, kun ne lähti molemmat jahtaamaan, koska mulla meni niin hyvin. Joo. Ei mulla muuta tällä videolla ollutkaan. Joo, seuraava videossa olisi tissi. Ciao.